Morjes, se on Vespa tässä. Ja käydään vähän läpi tärkeimpiä faktoja, mitä liittyy näihin löydettyihin muumioihin, mitkä on nyt tullut uudestaan pinnalle tässä Meksikon kuulennassa. Ja mä en käsittele tässä sitä kuulentaa vielä hirveästi, vaan mä tuun siitä tekemään erikseen juttua sitten kuukauden UFO-uutisin tuonne Levelin YouTube-kanavalle, joten katsii katsoa. Kuukauden UFO-uutiset tulee tässä kuussa jossain vaiheessa. Ja siinä on paljon muutakin, mitä tässä kuussa on tapahtunut ja lähiaikoina, mutta käsitellään tosiaan sitä Meksikon juttua paremmin. Mutta tässä mä tuun kertoa nyt, mitä kaikkea nyt näistä Naskan mumioista kerrotaan. Nämä on nyt tosiaan tullut uudestaan ilmi, ja näitä on tutkittu useamman vuoden ajan. Nämä on löytynyt vuonna 2016. Ja erilaista disinformaatio, muun muassa Snopes on näistä väittänyt valheellisia väitteitä silloin, kun tutkimukset ovat olleet kesken. Ja mä haluan tällä videolla varsinkin käydä sitä disinformaatioa läpi ja kertoa, mitä faktoja on olemassa, koska nyt hirveästi ihmiset kommentoi tuolla netissä, somealustoilla, omalla mututuntumalla sellaiset ihmiset, mitkä ei ole näitä asioita tutkineet. Joten mä haluan käydä nyt sitä disinformaatioa läpi ja korjata muutamia väitteitä, että ihmisellä olisi faktoihin perustuvaa informaatiota. Ja menkää katsoa se Meksikon kuulenta kokonaisuudessaan. Videon alla on siihen linkki. Siihen laittakaa englanninkieliset tekstitykset päälle, niin ymmärrätte ainakin jotain. Mutta mä teen siitä koosteen tosiaan sitten tarkemmin Leveli-kanavalle kuukauden UFO-uutisiin. Käydään vähän läpi näitä juttuja sitten suoraan tästä. Eli mä kirjoittelin tänne Suomen Galaktisen liittoon artikkeleihin tästä uutisen. Kansi ottaa hallintaan suomengalaktiliitto.net. Menkää sivustolle ja sitten ottakaa täältä alhaalta. Tänne pistitte oman sähköpostiosoitteen ja teleporttaa mukaan listalle, niin saatte aina tärkeimmät uutislinkit sitten suoraan teidän sähköpostiin, kun tänne tulee artikkeleita. Korkeintaan kerran viikossa, mutta semmoinen 1-2 ehkä kuukaudessa nykytahdilla on. Eli ei tule mitään spämmiä teille sieltä. Ja vaan näistä artikkeleista. Mutta joo, tässä on nyt kirjoittelin tähän liittyen. Eli tässä on nyt tärkeimmät faktat ja korjattu vähän disinformaatio pois. Niin eli eilen pidettiin Meksikossa kuulenta, eli tämmöinen samanlainen kuin oli Amerikoissa kongressin kuulenta, jossa sitten valan alaisena oli useampia ihmisiä antamassa todisteita asioista. Siellä esiteltiin kaksi avaruusolennon ruumista, jotka on vuonna 2016 tosiaan löydetty jo. Ja ne on tommosia muumioituneita juttuja, ja niistä on erilaista disinformaatioa ollut sitten muun muassa siitä, että no, mä käyn sitä läpi tässä. Ne on löydetty Naskan alueelta, joka on tunnettu myös siitä, että siellähän on niitä ilmasta nähtyjä kuvioita. Mä oon sitä käsitellyt myös videolla, mistä mä tuun näyttää teille pätkiä tai näytän sitä. Eli mulla on tämmöinen todistet avaruuselämästä ja miksi se ovat täällä. Tätä on yli 2500 kertaa jo katsottu. Tämä on muuten mun suosituin video peukkusuhteessa 100%. Tässä on, oliko se parista peukkuu tai yli 150 peukkuu. Kaikki on yllä peukkuu. Eikö 104 tuossa näkyy jo? Olen tykännyt myös itse siitä, koska tykkään. Ja 104. Ei ole yhtä alapeukkuu vielä tullut. Eli tämä on tällä hetkellä mun suosituin video. Ja siis ykkösosa. Mä en muista, että tämä kakkososa oliko tässä sama. Ykkösosa oli yli 150 peukkua. Tässä on 1600 katselukertaa, siinä ykkösosassa oli enemmän, mutta tässä kakkososassa käydään enemmän niitä parhaita todisteita, ykkösosa vähän sillä, mitä on todisteet, siinä käydään muutamia leimeimpiä keissejä läpi, mutta tämä kakkososa syveltyy enemmän. Mutta mä laitan kaikki linkit tuonne videolle, niin voitte itse sekata. Jos te jotain mun kanavalta katsotte, niin katsokaa tämä todistet avaruuselämästä, miksi he ovat täällä, luento, 3 tunnin luento, 3 osaa ilmaiseksi teille. Joskus tämä oli maksullinen luento, paikan päällä ihmiset tuli katsoa, mutta mä ajattelin sen jälkeen, että mä laitan tämän sitten ilmaiseksi ihmiselle myös jakoon, koska on tärkeä aihe, eli todisteet. Me ollaan tiedetty näistä asioista monta vuotta, fossiilimedia tulee nyt pari vuotta jäljessä. Iltalehti, Iltasanomat on uutisoinut tästä jotain nyt, mutta ne on monta vuotta myöhässä. Mutta joo, hyvä, että he on nyt kuitenkin, salailun aika on ohi, eli nyt jaetaan informaatio. Moni nettikymmentä on innostunut kommentoimaan asiaa mututuntumalla ilman, että ne on tutkinut, että mikä hauskaa, että ihmiset sanoo kaikenlaisia väitteitä, mitkä on suorasti valheellisia väitteitä, mistä tietää valheelliseksi siitä, että huomaa, että he ei ole tutkinut asiaa, koska ne ei väittäisi muuten tämmöisiä päättömiä juttuja. Tässä näkyy muun muassa lyhyesti niitä röntgenkuvia, mitä niistä on otettu. Me nähdään, että siellä on oikeasti luita ja muuta.
Ja muun muassa sitten on tehty skannauksia, siellä on muun muassa lihasta ja muuta matskua, että ne ei ole, käydään nyt läpi näitä, mutta ne ei ole sitten feikkejä. Tässä on muutamia väitteitä, mitä sitten on väitetty. Yksi on tämmöinen, olennosta ei ole otettu röntgenkuvia, mikä oli kaikista miksi niistä ei ole otettu, niin kuin jos ne olisi aitoa, niin miksi niistä ei ole otettu röntgenkuvia? No, jos olisit katsonut, mun täytyy korjata, röntgenkuvia, okei. Jos olisit katsonut sen kuulennan, tai olisit tässä 6 vuoden aikana ottanut lähestä selvää, kun näistä on tullut informaatio, niin niistä on useita röntgenkuvia, tässä me nähtiin jo yksi. Niistä on röntgenkuvia. On jo savesta tehty, ja ei, väärin röntgenkuvat, ja biologiset näytteet ja muut näyttää, että ne on biologista materiaalia, lihasta sekä luuta, eli ne ei ole savesta tehtyjä. Ne on huijauksia. Röntgenkuvat ja DNA-näytteet osoittaa, että ne on aitoja biologisia kuolentaolentoja. DNA-testissä on löydetty meille tuntematonta genomia, jota oli olentojen DNAsta 30%. Eli ne ei voi olla huijauksia, koska ne on luuta ja ne on lihasta ja sitten DNA näyttää, että ne on jotain, mitä me ei tunneta. Niistä ei ole vertaisarvioitu tutkimuksia. Olentoja on tutkittu muutaman vuoden ajan usean eri tutkijan toimesta useassa eri maassa. Ja mä tuun antaa tähän nyt sitten tarkemmin lähteitä, mihin te voitte itse tutustua, josta voitte pääsette sitten käsiin sitä, ketä näitä on tutkinut, mitä ne DNA-tulokset on, millaisia ne röntgenkuvat on ja muuta, koska sitä on dokumentoitu usean vuoden ajan, niitä itse tutkimuksia. Sä näet videolta niitä röntgenkuvia, sä näet, miten niitä DNA-näytteitä otetaan. Eli ne on samalla dokumentoitu ja todistettu sitä, että niitä on oikeasti tutkittu. Ja se ei ole muuten halpaa puuhaa, tuommoinen röntgenkuvien ottaminen ja DNA-testien tekeminen usean vuoden kestänyt, se ei todellakaan halpaa puuhaa. Ja monesti ihmiset, jotka sitten on näitä koittaa debungata, niin ne ei ole itse tutkijoita, ne ei ole itse osallistunut tutkimusprosessiin ja ne keksii päättäviä väitteitä. Mutta joo, mennään eteenpäin. Eli mielipiteet on mielipiteitä, viisas tutki ennen kuin hutkii. Nämä on nyt tärkeimmät faktat näistä löydetystä olennoista, eli ne on muumioita. Ja ne on muumioitu aineilla, jota ihminen ei ole koskaan ennen käyttänyt, jos on myrkyllistä. Kannattaa katsoa se, joka on mulla täällä se välilehdissä. Tässä on live hearing. Niin täällä on sitten kerrottu. Tää kannattaa katsoa, tänään laittaa englanninkieliset tekstitykset päälle. Niin sitten, mutta mä tulen tekemään tästä koosteen tarkemmin ja mä näytän siinä. Mä kerron siinä sitten myös tarkemmin levelissä sen, että millä aineella nämä oli muumioitu. Mutta se on semmoinen aine, mitä ihminen ei ole käyttänyt, jos on myrkyllistä. Mä en nyt tuohon laittanut se aina nimeä, mutta mä katson sen vielä. Se oli joku dioksidi, No en sano nyt ulkomuistista sitä, koska mä en muista, mutta se oli joku dioksidi. Eli oliko nyt kloroididioksidi tai joku tämmöinen. Mä heitin ihan päästä ton, koska mä en muista tarkkaa yhdistää. Mä älkää nyt kuotetko mua tästä. Mutta mä tuun kertoa se levelin kanava kyllä tässä kuussa. Eli tätä, mihin kohta me jäätiin? Ne on muumioitu aineella, röntgenkuvat näyttää, että ne on biologista materiaalia. Olennon DNA-tutkimus ottaa 30% meille tuntunut DNA-genomia. Ne ei ole savea eikä käsin tehtyjä huijauksia. Okay. Niitä on tutkittu usein eri tahojen toimesta viimeisen muutaman vuoden aikana. On 2016 löydetty ja sitten lähtien vielä, en tiedä, koska mä löysin jonkun uusimman jutun, mitä on taas löytynyt jotain, niin voi olla 2022. Mä en tiedä, saattaa olla vielä tänäkin vuonna jotain löytynyt, mutta tälleen. Ja siinä kuunnellassa oli muun muassa yksi, siinä näytettiin niitä röntgenkuvia, mitä on otettu, eli todistusaineistoa, tutkimusaineistoa. Ja niitä oli esittämässä aihetta tutkinut kirurgi, joka kertoi niistä tutkimuksista, ja hän oli valan alla, valan vannoneena siellä kertomassa asiasta. Eli salailun aika ohi, todistet on kaikille saatavilla, jos haluaa niitä tutkia, niin niitä löytyy. Mä tuun antaa tässä, voin ohita teidät lähteiden äärelle sitten tässä myös, kun porukka sanoo lähteet. Tämä artikkeli kannattaa lukea tosiaan, tai voitte jakaa tätä eteenpäin. Varsinkin jos joku nyt jakaa jotain disinformaatiota, noin huijauksia tai muuta, niin linkittäkää tähän artikkeliin mieluummin, niin ei pääse disinformaatioon jakautumaan. Mä oon sitten käsitellyt näitä muun muassa tässä kakkososa, missä mä kerroinkin äsken, niin edespäin. Ammattilaiset on tehnyt kovaa duunia usean vuoden näistä, niin ei lähetä nyt höröille siitä, että niinku, tuolla hirveästi on niinku koitettu mollata näitä, että ei ole, nyt ne tulokset näyttää, että ne olikin ihmisiä.
ei ne ole ihmisiä. 30% näyttää, että se on semmoista, mitä me ei edes tunneta. Plus, jos katsoo ihan sitä ulkomuotoa, niin mikä ihminen ei näytä tuollaiselta. Kallo on ihan erilainen niin edespäin. Että ne on ihan perättömiä väitteitä, mitkä ei perustu mihinkään. Se ei perustu niiden tutkijoiden tutkimuksiin, vaan jonkun ulkopuolisten randomitahojen kirjoituksiin. Eli tutkijat, jotka näitä on tutkinut, on sitä mieltä, että nämä on sitten, okei, niitä on ilmeisesti sitten, joku on saanut myös näyttää jotain, jotkut, niistä on vähän erimielisyyksiä, mutta suurin osa faktoista kyllä osoittaa oikeaan suuntaan. Tässä artikkelissa on sitten myös tämä kuulenta, ja linkki siihen ne voitte sitten se tsekata niin edespäin. Ja mennään katsoa sitten tässä, eli tässä on tämä luento, niin mä nyt voitte katsoa tämän, mä muistan mistä kohtaa, että alkaa naskana. Täällä on toi Star Charting-tapaus myös, siitäkin on paljon disinformaatioa ollut Wikipediassa muun muassa, taitaa olla vieläkin, niin siinä ei ole, siellä ei ole uusinta tietoa jostain syystä, ei pysty laittaa, se eroa ihmistä enemmän kuin koira esimerkiksi. Missä sitä naska? No naska mun mielestä alkaa tosta 52-25 kohdasta about, niin mä kerron mitä sieltä naskaa alueelta, siellä on niitä kaikenlaisia muitakin juttuja, siellä on noita, näitä löytyy, mitkä näkyy vain ilmasta käsinä massiivisen kokoisia. Mitä ihmiset on tehnyt, ne selvästi niillä viestitään. Ne edes, jos sä oot tuolla, niin se auto on joku ton kokoinen, tommonen pieni tossa. Maasta käsin sä et näe näitä kuvioita edes. Eli niillä viestitään ylöspäin. Ja tuolta alueelta nimenomaan sitten on löytynyt noita luolista. Tässä on yksi tämmönen isompi. Ne mitä kaksi siellä esiteltiin, ne oli luultavasti näitä olentojen lapsia. Nämä on kolmesormisia, näillä on enemmän nikamoita kuin ihmisellä. Joku kommentoi, että nämä ei voi olla älykkäitä olentoja, koska niillä ei ole peukaloa. No jos sulla on enemmän, jos sulla on pitemmät sormet ja siellä on enemmän nikamoja, niin sä pystyt ottamaan myös paremmin kiinni jostain ja silloin sä et tarvitse peukaloa. Ja näillä on myös teknologia ollut, nämä pystyy muokkaamaan metalleja, koska niistä on löytynyt, mä näytän tästä röntgenkuvista. Tässä näkyy, niillä on ollut tämmöinen metalpleitti. En tiedä, mitä sitten tarkoitusta se ajaa, mutta niillä on tämmöinen ollut. Ja sitten tämä on myös ollut raskaana, eli nämä on tämmöisiä pieniä sikiöitä, mutta niissä on se munankuori, eli nämä on niin kuin munivia lajeja. Eli tämä Maria, mikä on nimetty Mariaksi, tämä isompi, pitempi aikuinen, niin se on ollut raskaana. Onko tämä nyt toi? Niitä on useampia. Tässä ei näy ainakaan niitä. Joko tämä on se toinen niistä pitemmistä. Tai sitten tämä sivukuvassa ei näy, mutta tuossa näkyy ainakin. Niitä on löytynyt useampia. Näitä pieniä on ainakin kaksi ja näitä isoja oli kaksi myös ainakin. Ja tässä näkyy sitten, röntgenkuvat näkyy ja tuossa näkyy, että niillä on tuommoista, ne on mumioitu semmoisella mielenkiintoisella materiaalilla. Ja niitä on lähetetty useampiin riippumattomiin labroihin noita tuloksia ja niitä on käyty. Tässä on kerrottu siitä tutkimuksia, että tutkimuksia käytiin pitkän aikaa läpi DNA-ta sekvosointiin, kun se vie paljon aikaa. Se ei ole mikään niin kuin kuukauden homma edes. Jos sä haluat sen koko genomin sarjan, niin se vie monta vuotta, ainakin pari vuotta. Niin kun se tutkimus oli kesken, niin Snopes ja muut tämmöiset sivustot rupesivat mässäilemään, että joo, että ei tässä ole mitään, että nämä on nyt todettu ihmisiksi. Joku labra oli tutkinut pienen osan siitä ja väitti, että ne on ihmisiä, niin sillä perusteella ne väitti, että ne on ihmisiä. Mutta ne tutkimuksessa oli siinä aikaan kesken, sitten rupesi tulla enemmän informaatiota ja selvisi, että ne ei ole ihmisiä. Se, että joku osa näyttää, että niissä on samoja juttuja. Esimerkiksi jos me tutkitaan vaikka sikaa, niin siinä oli muistaakseni 9% on samaa DNAta kuin meissä. Eli me erotaan sijasta vailla 10%. Älkää nyt kuetoiko mua, saattaa olla 20%, mutta joka tapauksessa, että me meistä eroa 2% tai jotain, mutta joka tapauksessa mulla on itse asiassa täällä se tarkempi kuva siitä, se näyttää teille. Se oli siinä Star Childin keississä, mä näytin sitä, kuinka paljon eroavaisuutta. Tuossa näkyy, kuinka monta eroavaisuutta on, niin kuin, no katsokaa tämä luento, niin näette senkin sitten tuossa. Ja mä osaan nyt tietää, mitkä on mun juttuun seuraavana, tietää homma. Mut joo, myöhemmin tulokset on näyttänyt kyseessä, ei voi olla mikään tuntemamme laji, ei ihminen, ei eläin ja niin edespäin. Mut siellä on vieläkin, Wikipedia oli poistanut artikkeli jopa aiheesta, mä en tiedä, onko se nyt taas pystyssä siellä. Sieltä löytyy, jos sä haet Googlella, niin sieltä löytyy niitä vanhoja Snopesia ja muita väitteitä, mitkä on nykytiedon valossa valheellisia väittämiä, missä väitetään, että ne on ihmisiä. Mutta nämä uudet DNA-tutkimukset todistaa sen, että ne ei ole ihmisiä. Alright, eli toi mä linkitän myös tonne. Ja sitten, jos te haluatte lähteiden äärelle, niin täältä löytyy
12€ kuukauden jäsenyys maksaa tonne Gaiaan. Ja täällä on satoja dokumenttielokuvia, että suosittelen, se on, niin kuin, se on todella sen rahansa arvoinen. Ja kuten tiedätte, kaikki ei varmaan tiedä, mutta siis tutkimuksen tulokset, mitä on julkaistu vaikka jossain jutuissa, niin ne on monesti maksumurin takana. Esimerkiksi jos sä haluaisit päästä äärelle vaikka covidin tutkimuksesta ja niin edespäin, niin ne tutkimukset on maksumurin takana. Ne on tarkoittu vain tieteellisille henkilöille ja niistä pitää maksaa, koska se tutkimustyö maksaa. Tämä ei ole mitään uutta. Jos haluatte kuitenkin niin lähteä, niin suosittelen tämän jäsenyyden, koska tästä on 9 episodia, jostain syystä täältä puuttuu se kutonen, tai sitten ne on vaan skipannut yhden numeron, niin kun täällä on special raportti, sitten on upgrade 1, 2, 3, 4, 5, oli tossa kutonen, 7, tässä ei näy 8 eikä 9, ne oli täällä jossain, mutta mä en tiedä miksi ei tässä näy, mä näin jo, no kuitenkin. Ja sitten tuossa on tämä Complete Story. Mä näytän sitten kohta trailerin. Niin siinäkin näkyy jo niitä todisteita. Mutta nämä katsii katsoa, koska tätä on dokumentoitu usean vuoden ajalta, kun näitä on tutkittu. Niissä näkee, kun se tutkijat tekee tutkimusta, sä näet niissä röntgenkuvat, sä näet tutkimukset, sä näet, mitä näytteet otetaan, sä näet DNA-tuloksia ja muuta. Suoraan videolta se on todistusaineistoa siitä, että niitä on oikeasti myös tutkittu. Se on hyvä, että tätä on nyt dokumentoitu tätä hommaa. Ja mä näytän nyt sitten, toivottavasti mä pääsen tästä pois tuon. Jos se näkyy tossa, niin bear with me. Okei, menee pois. Hyvä. Tuleekohan mulla äänet tästä? Joo, nyt mä katsoin, että ne on tarpeeksi kovalla. Toivon, että tulee tarpeeksi kovalla. Voitte pistää lisävolumi, jos ei, mutta... Tästä lähtee. In 2016, several humanoid mummies were discovered near Nazca, Peru, and documented by Gaia. Find out the latest DNA results and scientific data that suggest these bodies are authentic and potentially not of this world. The results strongly support that these beings are not closely related to any known organism on Earth. Is there a concerted effort to discredit and deny the evidence? The Ministry of Culture was interested in participating, but for unknown reasons, they've backed down. If it was really an ET mummy, they should be able to show CAT scans and x-rays of the individual. They have done x-rays on them. Is that something the Ministry of Culture would be interested in? Never before seen footage of the location where the bodies were found. It's clear that this was some hidden place. Maybe there are more subjects. New high-resolution CAT scans that contain startling revelations. Inside, he was able to detect the fetus of some creature. It is clear by scientists that it's something different. It is not human. Boom. Semmoinen kooste oli siitä viimeisestä jaksosta, mikä on sitten siinä on niinku koostettu toi Complete Story. Ja tää on tosiaan sitten tää kuulen takantsi kattoo, mutta tuun tekemään tästä suomeksi koosteen. Tässä oli varmaan nyt tärkeimmät, mutta tässäkin näkyy sitten näitä skannauksia ja röntgenkuvia ja muita, mutta niitä esitellään sitten. Okei, niin tämmöisiä, on tehty tämmöisiä nukkeja, mitkä kuvastaa niitä, ja niistä on paljon siinä kulttuurissa on kerrottu. Tässä oli se aine, millä ne on päällystetty, eli oliko tämä gadniumkloridia vai mitä tämä oli muistaakseni sitten. Ja täällä on sitten sikiöskannauksesta ja muuta juttua. Ja sitten täällä on muistakin ufokeisseistä, sitten täällä on myös Japanin tyyppejä paikalla ja eri puolelta on sitten täällä Meksikon tiedostustilaisessa ollut kertomassa näistä asioista, koska ihmisten on aika nyt tietää näistä. Ja tässä on sitten tämä lääkärin nimi, jos haluatte tutkia enemmän, niin Dr. Jose Salge, Mexican Naval Surgeon, eli hän on Naval on vissiin, niin onko tämä Navy,
Vai onko Naval sitten tota... No, joka tapauksessa tässä on näitä sit skannauksia, koska on X-ray, ja sitten on tämä... On tämmöisiä, mistä voidaan kerros kerrokselta nähdä sitä, nähdä, että minkälaiset materiaali siinä on. Ja se tietokone tekee sitten semmoisen mallinnuksen silloin, kun se skannataan, niin tota, pystyy silleen skannaan. Niin siellä nähdään, että siellä on aivot ja muuta. Mut joo, ei mitään. Tämä oli tämmöinen video, ja tota, Vespa kuittaa. Nähdään tulevilla videoilla. Jos kiinnostaa nämä jutut, niin liittykää Suomen Galaktinen liitto.net-sivustolle, menkää sinne jäseneksi, saatte jäsenkortit, saatte jäsenlehdet. Mä oon muun muassa tästä kertonut jäsenlehdillä, aikaisemmilla jäsenlehdillä. Saat, kaikki menneet jäsenlehdet kuuluu jäsenyyteen, eli saat kaikki mitä on ilmestynyt, ja sit saat myös tänä vuonna ilmestyvän jäsenlehden. Ne on ei-lehtimuodossa. Ehkä joskus tulee painettuna myös, mutta tällä hetkellä on ei-lehtimuodossa. Plus on erilaisia eksklusiivista kontenttia, on erilaisia videoita, mitä on vain jäsenille sitten. Siellä on perusjäsenyys ja kunnianjäsenyys, että voit miettiä sitten kumman. Se on vuoden jäsenyys, muistakaa. 22 euroa perusjäsenyys, 44 euroa kunnianjäsenyys. Kunnianjäsenyyteen kuuluu vähän enemmän sitten materiaalia. Menkää katsoa sieltä sivustolla, siellä katsokaa jäsenyys, niin saatte tietoa sitten siitä. Jos haluatte tukea tätä tiedotushommaa, se ei tietenkään pakollista. Kiitos kaikille, joita kiinnostaa tukea tätä hommaa, ja tutkikaa asioita. Ollaan kuulolla. Nähdään tulevilla videoilla. Vespa kuittaa ja seuratkaa Leveliä. Levelin kanavalle tulee kuukauden UFO-uutiset 2 tässä kuussa jossain vaiheessa. Tästä sitten kooste tosta muun muassa. Ja sitten sinne tulee... Enpä kerro enempää. Salaista matskoa muutakin. Muun muassa perun keissiin liittyen.